Hyvää huomenta, ystäväni. Miten menee? Tässä on mun ihana aamupala. Nyt mulla on näitä hyviä mangoja. Prismasta ostettuja mangokuutioita. Ne on hyviä. Banaania, pinaattia, chiasiemeniä, inkivääriä, vettä. Ja mä blendaan sen ja siitä tulee mun ihana aamupalaa. Mä tein ihanan semmosen 15 minuutin venyttelyjoogan. Kun mä heräsin, no ensin mä join tietty litran vettä. Sitten mä tein sen ihanan venyttelyjoogan, sitten mä meditoin 15 minuuttia ja nyt mulla on jotenkin niin hyvä olo. Nyt on huhtikuu, ensimmäinen päivä huhtikuuta, aprillipäivä. Ja mulla on jotenkin vaan hyvä fiilis. Tällainen herkku siitä syntyi. Ah, ihanaa, vitsi mä oon niin kiitollinen, että mulla on noita mangoja ja banaaneita ja kaikkea, että mä saan syödä tuota ihanaa pirtelää. Ah, ihanaa. Mä ajattelin nyt, kun mulla oli niin hyvä drive tässä aamussa, ja mulla oli ajatuksena, mä katsoin eilen yhden videon, mä halusin tehdä salaattia illalla ja siihen semmoisen kastikkeen. Niin sit mä ajattelin, että miksen mä vois tehdä sitä salaattia jo valmiiksi, kun mulla on nyt aikaa ja mulla on semmoinen olo. Niin miksen mä vois tehdä sitä valmiiksi, mä voin sit vaan syödä sen illalla, koska mä tiedän, että mulla tulee taas kiire tänään, kun mä menen pelaamaan sulkapalloa vielä tänään. Ja sit meillä on vielä tanssiharkat illalla viimeiset tänään ja... niin sit mä voin vaan tulla kotiin ja syödä tän. Ja tein sitten. Tässä on porkkanaa. Sitten siellä on alfalfa-ituja, eli sinimaalaisen ituja, jota itse olen tehnyt. Sitten on noita kesäkurupitsaa, kurkkuu, tomaattia, paprikaa. Tähän kaikkeen muuta. Sitten mä laitan sinne sitä pak choita tonne pohjalle. Ja sit mä laitan tuohon vielä vähän, mulla on tuossa rooman salaattia sit illalla. Vähän revin siihen päälle, sit kun mä alan sitä syömään. Sen verran pitää käydä kaupassa, että mä käyn ostaa selleriä ja hampunsiemeniä ja jotain muita aineksia sitten siihen salaatin kastikkeeseen. Nam! Kiva ajatus, että on niinku ruokaa valmiina. Voisi ottaa vaikka ihan tavaksikin, koska tuossa meni niinku ehkä joku 10 minsaa, kun mä tein tuon. Tästä tulee mun lounaspirtelö. Siellä on mangoa, banaania, mansikkaa, pinaattia, chiasiemeniä ja vettä. Tämä on niin kaunis toi pirtelö. Toi blenderi, mä tykkään siitä. Eli tässä on mun illallinen. Siinä on se salaatti, minkä mä tein aamulla. Ja mä en laittaa siihen tätä rooman salaattia. Sitten tein tällaisen kastikkeen, johon tuli selleriä, kaksi semmoista... kaksi kokonaista palaa. Sitten siihen tuli puolikas sitruuna, siemenet pois, kuorineen päivineen, luomusitruuna. Sitten siihen tuli kaksi ruokalusikallista hampunsiemeniä ja puoli ruokalusikallista lukumajauhetta ja vettä. Ja tästä tuli vähän löysä, mutta ei se mitään. Tämä oli siis Tanny Ron -resepti, mä halusin heti kokeilla sitä. Ja se sekoitetaan tuohon salaattiin ja tämä syödään sen kanssa ja nam nam. Hirveä nälkä. Mennään tänään vielä tanssiin. Mä tulin just pelaamasta sulkista. Huhhuh, aikamoinen peli. Heippa, täällä Eeva. Meikittä. Semmosta mä halusin sanoa, että nyt kun on uusi kuukausi alkanut, huhtikuu, niin mä haastan nyt itseni siihen, että mä syön vielä enemmän raakaruokaa kuin aikaisemmin. Ja haastan itteni siihen, että mä joka ilta valmistaisin itselleni jotain salaattia tai jotain raakaruokaa, koska se on mulle ollut se haaste, että mä en iltaisin sitten enää syö sitä, koska sitten mä vaan syön jotain perunaa tai jotain muuta. Ja se on nyt mulle se haaste, että mä tekisin sen joka ilta ja söisin sen joka ilta. Mutta mä en tavallaan halua rajoittaa kuitenkaan itteeni sille, että mä antaisin itteeni syödä kuitenkaan mitään, mitä mä oon aikaisemminkin syönyt. Mut mä luulen, että koska mä tiedän, että mä voin kaikista parhaiten silloin, kun mä en syö niitä viljoja, mitä mä tänäänkin oon taas syönyt. Ja niin kun hirveän paljon suolaa. Jos mä syön paljon suolaa, mulla tulee väsynyt olo. Ja myöskin sitten niin kun ylipäätään kaikki riisit ja kypsennetyt ruuat tekee mulle semmosen vatsaoireita. Ne ei ole mitään kauhean vakavia, mutta mä tunnen sen eron itsessäni ja myöskin mun energioissa mä tunnen eron
ihan huomattavan eron. Niin sen takia nyt mä haluan vähän niin kuin nostaa sitä tasoa ylemmäs, että mä saisin itteni taas inspiroitua syömään enemmän raakaruokaa ja tekemään enemmän nyt vihanneksista kaikkia juttuja ja salaatteja ja kesäkurpitsanuudelia ja kaikkea herkkuu niistä. Nyt mä söinkin sitä ihanaa kastiketta ja sitä salaattia, se oli hyvää, sitä oli riittävästi ja mulle tuli hyvä olo siitä, kun mä söin sen. Tuli niin kuin henkisesti ja fyysisesti hyvä olo, kun mä tiedän, että mä teen itselleni hyvää, kun mä syön enemmän raakaruokaa ja toisaalta mä tiedän, että mulla ei ole huomenna aamulla semmoista kökköä oloa aamulla tai semmoista niinku minkäännäköisiä vatsakipuja tai mitään oireita. Niin mulla on senkin mielessä hyvä olo ja semmoinen kevyt olo. Totta kai mulla on niinku, mä tavallaan niinku, jos mä jään jumiin siihen jotenkin ajattelemaan sitä tai jotenkin niinku, että voi ei, että nyt mä en voi syödä muka sitä enkä tätä enkä tota. Mutta kun kyse ei ole nyt enää siitä, ettenkö mä vois, kun mä voin syödä, jos mä haluan. Mutta mä nyt yritän kääntää sen päässäni jotenkin, että mä koe, että mä joutuisin luopumaan jostain. Vaan nimenomaan, että mä voin syödä vielä, jos mä haluan, vielä sen raakaruuan lisäksi muutakin. Vaikka sitten perunaa tai riisiä tai mitä tahansa, jotain kypsennettyä ruokaa. Että mä rajoita itteeni sillä ja yritän sitä kautta niin kuin kääntää sen, että mä koen, että mä missaisin jotain tai että mä en saisi syödä jotain asiaa. Mutta on se silti semmoista jotenkin niin kuin haastavaa ja mä tykkään kyllä syödä vihanneksia. Mulla ei ole silleen mikään ongelma, mutta sit mua alkaa ahistaa se ajatus, että jos mä kuvittelen, että mä en saa syödä mitään muuta. Ja mä en halua, niin kuin mä oon nyt jo kolmannen kerran sanonut, että mä en halua rajoittaa itteeni mitenkään. Mä haluan antaa itteeni syödä just sitä, mitä mä haluan. Ja nyt mä tiedän, että mä haluan syödä sitä raakaruokaa enemmän. Niin se on se mun halu. Ja sitä mä haluan tehdä. Ja sitä mä myös aion tehdä nyt, kun on uusi kuukausi. Niin sä voit tulla mun mukaan tähän haasteeseen ja lisätä itteelle oman ruokavalion enemmän raakaruokaa, hedelmiä ja vihanneksia, tehdä hedelmäpiirtelöitä, tehdä salaatteja, hedelmäsalaatteja, erilaisia kastikkeita vihanneksista ja mausteista ja kokeilla uusia asioita. Se on ihan hauskaa ja kivaa ja uusia makuja. Toikin oli toi, mitä mä tein, toi salaatin kastike tänään, niin se oli mulle ihan uusi maku ja ihan uusia juttuja. Ja tosi sitruunainen ja ihana maku ja kermanen kuitenkin, kun siinä oli sitä hampun siementä. Ja tosi kiva. Tuommoisia voi tehdä ihan minkälaisia, vaan itse keksi päästä ja kokeilla erilaisia juttuja. Semmoisilla ajatuksilla. Nyt mä menen nukkumaan. Mä ihan poikki. Mä oltiin tanssitreeneissä ja mä oon pelaamassa tänään sulkista. Ja huomenna olisi vielä työpäivä ja sitten alkaa pääsiäisloma. Mulla on tulos kiva pääsiäinen, mä näen paljon sukulaisia ja mulla on aikaa olla. Ja nyt mä menen lukemaan. Siis mä rakastan siis fantasiakirjallisuutta, mä rakastan fantasiakirjoja. Mä oon vähän ihan niihin niin kuin imuun mukaan. Se on semmoista tietynlaista eskapismia, eli mä pakenen todellisuutta sinne. Mutta toisaalta miksei, koska mä nautin siitä ja rakastan sitä ja nautin siitä niin paljon, niin en mä koe, että siinä on mitään väärääkään. Joskus mä aikaisemmin mä rajoitin itteeni siinäkin suhteessa, että mä en antanut itteeni lukea mitään muuta kuin jotain tietokirjoja tai jotain niin kuin todellisuuteen perustuvia asioita. Mutta en mä usko, että sekään on niin kuin kauhean tervettä, koska kaikki tuommoiset kirjat on kuitenkin jollain tasolla opettavaisia, niistä saa muutakin. Ei tarvi olla aina niin vakava tai niin jotenkin tässä maailmassa, tiedättekö te. Elämä on paljon jännempää kuin antaa mielikuvituksen vähän laukata ja antaa niin kuin semmoisten asioiden elää mielessä, mitkä ei välttämättä oikeasti voi olla mahdollisia noiden kirjojen kautta. Nyt mä lopetan tämän blöblötyksen. Nähdään seuraavalla videolla ja kiitos kun katsoit ja paina tykkää, jos tykkäsit ja muista tilata mun kanava, jos oot innostunut raakaruuasta tai muuten terveellisistä elämäntavoista ja haluat saada inspiraatiota ja nähdä mun syövän raakaruokaa ja tekevän raakaruokaa. Nähdään, moikka!